All right. Sitten tota... Musa pois! Joo. No niin, arvo herrasväki. Knäkölbaan Oskar ja Marja Leinonen. Kertokaa vähän, keitä ootte ja mistä tulette, vaikka varmaan melkein kaikki tietää. Mä oon Marja Leinonen ja mä tuun Vallilasta. Mä oon Knäkölbaan Oskar ja mä tuun Helsingistä, Kruunuhaasta alun perin, mutta tota, sitten ties vaikka mistä. Mutta täältä ollaan molemmat. Mitä te sitten ajaudutte tänne, tai muusikon tielle? Siis Vallilaan vai yleensä tälle, alalle. Tälle hyvin, hyvin lavealle tielle? Ojasta allikkoon, eli erinäistä sattumusta seurauksena. Mulla ei ole mitenkään hirvittävä haku itse ilmaista musiikkia laulamalla. Mutta jostain syystä se sitten asioiden vittu. Niin, että mut pakotettiin alkaa soittaa pianoa ja klassista kitaraa, joka oli täyttä horroria. Ei siis siitä ei tullut niinku yhtään mitään. Mut mä oon soittanut myös klassista kitaran, Greensleeves. Mä oon varmaan ollut siis vielä paljon huonompi kuin sinä, koska se ei kiinnosta. Mä inhoon siivoamista, mutta mä rakastin imurointia paljon enemmän kuin sitä kitaran treenaamista. Paljon sulla oli ikää silloin? Varmaan 10, 8, 10, 12. Mutta siitä jäi sitten se niinku skeba jäi. Sitten kun mä oikeastaan kiinnostunut musa hirveästi ja himassa kuultu musaa, mutta sitten yhtäkkiä hyökkäs Buddy Guyt ja BB Kingit, niin mä niinku tavallaan hullaannut musaa ja sitten se lähti sitten. Sitten olisi instrumentti vielä jatkaa. Mutta laulajaksi mä en ole sanonut koskaan. Mä rupesin vaan laulamaan, koska kukaan muu bändissä ei suostunut laulamaan. Mitäs toi bluesi, niin sehän ei välttämättä ollut ihana olla semmoinen erilainen nuori silloin. Niin, siis sehän oli niinku, sehän oli tota, siis se oli jännä, sehän oli kaikki vanhoja äijä, niinku se pidettiin sellaisena niinku todella erikoisena, että siihen aikaan kun nuori jätkä rupeaa vetää niinku bluesia, tuosta todella niinku vanhoja villapaita äijien musaa, että mä olin silloin 20 ja hoikka ja flashy ja silleen, niin sitten jotenkin, että mitä ihmettä, että sitten se oli niinku sellainen nuori tulokas vanhoja äijien kentässä. Ja mä oon tosi pitkä ajatellut, että mä oon nuori edelleen, mutta nyt mä en ole ihan varma enää siitä kuitenkin. Mulla on lähinnä tämä tie lähti silleen, alun perin blues-musiikki on päässyt jotenkin pujahtamaan meikäläisen elämään jo ennen kuin mä oon sitä tajunnut, koska meidän mutsi kuunteli aika paljon Billie Holidayta, Ella Fitzgeraldia, se oli jatsin puolelta, mutta sitten myöskin gospelia, Mahalia Jacksonia, eli tämmöinen musta root-musiikki oli jotenkin niinku, sanotaan nyt semmoinen niin kuin meillä semmoinen, että mä kuulin sitä kotona, mikä on, se oli mun mielestä ihmeellistä, että mutsi 70-luvulla kotiäitinä osasi nappaa levyhyllystä tällaisia levyjä Kajanissa vuonna 74-75, tällaista näin. Aika harvinaista siihen, niin, että niin, oikeasti Suomi. Mä saan kiittää kyllä siitä, että se tavallaan tarttu jostain, jotain kosketuspintaa joskus varahin, mutta sitten mulla oli niin kuin tarkoitus hirveästi pyrkiä vanhempana taidekouluihin, ja tätä varten muutin sitten Helsinkiin isoäitini osakkeeseen Rööperiin, ja lähellä olikin sitten lepakkoluola. Eli siitä sitten jostain syystä ammentautui mulle sitä virikettä sen verran, että siinä unohtui taidekoulut. Lepakosta en sinänsä mitään bluesia kyllä niin kuin löytänyt, koska se oli enemmän tämmöinen neuvostopunkki. Siis ei siellä varmaan bluesia ole, tai mustama, eikö se ole aika sellaista? Niin, mä löysin kyllä bluesmusiikkini ihan siitä Fennica Recordsia ja Black and Whitein kulmilta kävin kyllä. Ja sitten meillä oli lähellä semmoinen Kalevankadun valintatalo. Siellä oli helvetin hyviä blues-kokoelmia. Kaikki Elmore Jamesit, Holy Wolfit, ne tuli mulle niin kuin tavallaan semmoisena niin kuin melkein aakkosjärjestyksessä. Ja. Ja sitten Johnny Winterit myöhemmin ja sitten Valkoisen miehen blues. Mutta nämä niinku
legendat tuli mua tavallaan silleen hyvin käärittyyn pieneen muovifolioon. Mitäs silloin ei ollut internettejä eikä muita? Mitäs sä löytyisit yleensä tietoja? No siis ei löytynytkään. Ja Fennika on varmaan niin kuin meille monille sen ajan, että mä menin sinne, niin kuin, että siellä oli Hani Aaltonen ja kovasti katselin ja kaikista vaan heti löytyi joku nimi, niin heti, että hei, mikä se oli? Tuot se tänne näin, niin sitten se näytti välittömästi hyllystä B, missä on jotain. Et siksi nyt mullakin. Mutta siis mä just mietin, kun sä puhut, että sä oot Billie Holidaya. Mulla on niinku 3 biisiä, mitä mulla tulee mieleen, mitä mun himasta, mitä mulla on jäänyt mieleen, että vanhemmat on kuunnellut. Meillä on sinne A-track, se sellainen, missä kartti, niin yksi on tää Oskari Olematon 0x0, tää lastenlaulu. Sitä niinku aina välillä soitettiin tietenkin. Sitten Simon & Garfunkelin El Condor Pasa. Okei. Okay. Ja sitten kruunauksena Hiski Salomaan Tiskarin polkka. No siinä on sulle bluesia. No, siinä on niin kuin jotenkin, johon se on aika sellainen niin kuin perversi lähtökohta. No, mutta se on kuitenkin jossakin ytimessä. No se on, mutta mä sitä musa ei kuunneltu, mä en digannut siitä, mutta sitten kun mä löysin ne bluesit, niin se oikeasti iski. Tämä on niin kliseistä sanoa, että se iski kuin salama, mutta sitten mä aloin innostua siitä. Mutta mulla on sitten johdatusta myöskin tota kautta, että 80-luvulla tuli tämmöinen rockabilly-buumi. Että se aika pitkälle sitten, kun oli kuunnellut ne Gene Vincentinsa ja Eddie Cochraninsa, sitten se niin kun mennyt sen rock'n'rolliin, niin kyllä sieltä löytyi Chuck Berry, ja sitä sen jälkeen alkoi kyllä levyhyllystä niin kun näkymään muutakin juuri musiikkia ja Blue Capsien näiden niin kun kautta, niin ainakin mun levy hyllyssä laajeni repertuaari aika kummasti. Mm. Sä oot varmaan, sä oot niinku pikkasen aikaisemmin just alkuun kuunnella sitä musaa, että sä oot niinku tavallaan päässyt vielä niihin. Mä oon varmaan 10 vuotta sua. Niin sä oot päässyt ne rockabilly-boomeihin ja niihin tavallaan kelkkaan, mitkä oli silloin, kun mä kiinnostuin. Ne oli niin niinku mä olin 14 V silloin, 13 joo. Niin ja mä olin vasta niinku lähempänä 20. Sä olit vielä oikeasti helkatytöissä silloin. Vai kanttoris minorisessa, mä en muista enää. Sitten se ilma, että jossain vaiheessa tuntui, että se ei enää riittänyt, että tuolla niinku keikku ravintolan pöydillä leikki Sly & Family Stone, josta jossain veti, missä vaan. Jostain syystä se musa alkoi niinku punkea. Mulla oli kaiken näköistä instrumenttiakin auttavasti silleen, mutta sitten jostain syystä se laulu sitten lähti, kun tämä Joplini tuli vastaan musiikillisesti siinä mä olisin 19 tietämillä. Ja kun siinä ei tarvittu tosiaankaan bändiä, kun sitten laulettiin, että oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Mm. Ja sitten sitten tietysti testailin sitä niin kuin vastaan tulevia, että mitkä tehot sitten, kun niin, jollakin tapaa oli biisi halussa, niin semmoisessa pienessä jubaloisessa siinä sitten niin kuin innostui. Jossain snagarijonossa esitellä taitoja. Kyllä, niin, ehdottomasti. Joo. Siinä oli hyvä aikaa, kun ryhmä ei päässyt mihinkään tai taksijonossa. Niin vaihtelevalla menestyksellä se meni nähtävästi läpi, kun aamulla oli puhelinnumeroja ja fyrkkaa taskussa. Helvetisti. Mä muistan muuten, milloin mä oon nähnyt sut ekan kerran. Me ei tunnettu vielä. Kerro noita tuolla. Se on sinne suht neutraali. Mä olin sillä aika nuori ja sinne musasta kiinnostunut altoilla. Oli tuossa Fabianin kadulla se niin bar 52, muistat sä? Joo, hämärä muistikuva. No, siinä onko se sitä pörssiä, kun sitä vastapäätä joo. Siinä. Niin mä kävelin siellä silleen niin kuin snadisti ujosti jonkun kanssa ja se oli varmaan klubi siellä. Silleen, niin aika, se oli Nixon klubi. Se oli varmaan siis ei kovinkaan suomalaisen tapaan. Hei, kaverit, mikäs teillä on meni? Tulkaas tänne näin klubiin, täällä on hyvä meni, tulkaas. Sitten mä olin, nyt on jotenkin vähän liian kuumottavaa, että silloin ei uskaltanut, mutta sitten sä jäit niin mieleen tyyppinä. Sitten mä olin, että hei, toi on niin kuin se. No sitten mä olin aika pian keikalla siellä itsekin sen jälkeen, mutta mulla oli varmaan joku skeba kädessä tai joku kotelo. Mutta itse asiassa siellä oli Jamin ja Samin, eli Sande ja tuon Haapasen Melrose Jamin klubi. Niin just. Ja niin. Tämä oli varmaan jotain 89-luvun taitetta tai jotain sellaista ehkä. Enemmän se oli. Kato, me oltiin jo vanhoja vesureita silloin itse omasta mielestämme alalla. Niin. Mutta siis mä oon ekan keikan soittanut 93. Mä oon soittanut 88 marraskuussa Berliinin klubilla Bottalla. Joo. Mä oon taas Blues Cafeessa, pikku räkälä, Isoroballa. Silloin kun Isoroballa oli vielä paljon elämää ja oli
oli lostari ja kaikki oli noita hotshotteja, Gallian hotshotteja, niin kuin prikallisia. Ja... Mites, onko teillä sitten jotakin tiettyjä esikuvia tai tämmöisiä, jotka ovat vaikuttaneet teidän elämään ja musiikkiin? No on varma, on varma. Joo, se aika tylyä. No ei mulla mitään, että mä oon alusta asti ollut aika silleen vaan kypsä. Kyllä on, se, ne vaihtelee tai vaihteli aika sujuvasti silloin alkumetreillä. No tietysti Joplini oli jonkunlainen ja ehkä aika ratkaiseva vaikuttava ja mulle. Mutta siinä hyvin nopeasti tuli sitten Maggie Bellia ja tietenkin Aretha Franklin ja yrittää niinku haaveilla jossain niinku, mielensä. Ai vittu, menee ihan saatana liian änkyttämiseksi. On tässä toi Tero kertoo tuossa, anteeksi Oskari. No mä pysäätin katsoa. Annetta Teron vuoro. Niin, siis no, mulla on niinku esikuvina ollut oikeastaan. Hei, jätkät! Hiljaa siellä! Jotenkin ne kaikki kuuluu tänne oikeasti. Mulla on alusta saakka siis silloin, kun mä en tosiaan kuunnellut musaa juurikaan niin kuin pienempänä, nuorempana, mutta sitten kun se iski, niin se oli just Buddy Guyn kitarameininki, B.B. King, sitten niinku joku ZZ Top Boogie, Muddy Waters, myöhemmin Dr. John ja New Orleans hommat ja James Brown ja tänne musta funk ja musta soul ja tietysti Lil Richard ja Chuck Berry. Oikein nämä niinku tosi klassiset mustat. Et kyllä ne on niinku sit pysynyt oikeastaan niinku sellaisina suunnannäyttäjinä aina. Mä olin niinku mieletön blues-natsi silloin 20-vuotiaana, että mikään muu ei ollut, kaikki muu oli paska ja mikään muu ei ollut. Mutta nyt jos tämä jotenkin pehmentyy, niin oikeastaan sietää melkein jopa jotain oopperaakin ja jotain, niin kuin, jotain hirveä, vaikka mitä, silleen vaan, ei välttämättä diggaa, mutta pystyy sietämään, mutta kyllä ne pohjat on siellä ja ne määrittää ainakin mun tekemistä kyllä edelleen aika paljon. Mulla on vähän rennompi toi repertuari. Mulla kuului, mä kerron, no olennaisiahan tietysti on tämmöiset jyhkeät naislaulajat, on Mahalia Jackson. Ja sitten on Aretha Franklin. Sitten on tämmöisiä esikuvia, joita sä voit vaan haaveilla joskus niin kuin tavallaan ilmaisevasi jollakin samalla tyylillä tai jotain samaa intonaatioa, jos saa. Niin tietysti ne innoittaa laulamaan, kun ne on niin käsittämättömiä ja herättää niin kokonaisfyysisen reaktion kuullessaan sitä. Niin haluaisi itse jollakin tapaa ilmaista sillä lailla myöskin, mutta mulla oli, mä kerron nyt pahimmasta päästä, niin kuin mitä mulla on. Mä oon joskus niin kuin laulannut kaikki niin kuin himas Juggernautista kaikkea Frank Marino. Ja sitten pahoja paljastuksia. Joo, mitä muita tämmöisiä aika hämäriä. No sitten tietysti, no sanotaan, että kaikki mikä pistää niinku ton kanalihan tai räpsäyttää niinku tavallaan hyrinän päälle, niin kyllä se ei se oikeastaan, kyllä se enemmän tai vähemmän on root-musiikkia aina, mutta sitten kyllä mulla lähtee välillä jalat alta, kun mä kuuntelen jotain lattareita ja tämmöistä niinku. Mutta on tullut varmaan just jotkut nämä tällaiset Big Mama Thornton ja Big Man. No, nämä isot. Siis Rosetta ja joo. Kaikki tämmöiset, niin onhan ne käsittämättömiä. Ja ne on tulleet niinku yksi kerrallaan vastaan. Niin, kaikki Bobby Blundit. Siellä on niinku niin. Mutta tosta, hei, mulla on, mä oon ollut pienestä saakka siskoni niinku vähän myrkyttönä, ollut kauhean niinku Bruce Springsteen-diggari, mikä on periaatteessa teki inhoittavaa musiikkia, mutta mä vaan diggaan siitä. Niin, no. Niin. Ei sanottavaa. Mutta sitten mulla on siis tuosta vielä, että kaikki tämä show ja tämä live-energi, niin Hurriganessa on tosi kova aina. Ja sitten tällainen Screaming Jay Hawkins, tällainen kuin spedeily ja pelleily ja tämä tällainen. Niin, että se rajapyykki on niinku silleen aika. No se on aika, ja sitten vähän pilkettä. Se menee vähän vastuu, siirtyy kuulijalle sille. Niin, kyllä, kyllä. Mulla taas toi, että
jos näkee jonkun esiintyjän niin kuin menevään semmoiseen tilaan, että se on niin kuin semmoisessa hurmuksessa, niin, ja sitten se vaan päästelee, että se on enemmän semmoista päästelyä, niin se aina tekee enemmän vaikutuksen, kun se on kun sä oot semmoinen taktinen ja tekninen pystysolisti, joo, joka esittelet sitä niin kuin laulukiemurassa. Onhan sekin niin kuin vaikuttavaa, mutta se ei tunnu niin kuin sille, se ei läpäise niin kuin nahkaa. No, mutta ei sulla ole koskaan ollut, sä pistit niin kymällä tavalla, aina niin kuin heittäydyt siihen. Että... No, vähän riippuu aina, ja sitten se, että onko se niin taidollista tai onko se niin kuultavaa sitten. Niin, mutta se on niin kuin varmaan siis meillä molemmilla se, että kun mäkin olin nuorempana, niin mä diggasin siitä, jos keikalla musta lensi vähän verta, koska se oli sen merkki, että mä pistän niin täysillä, ja mä hajoitin niin kuin jotain kitaroita, koska se oli vaan se meininki, ja mä olin niin kuin tosi hengästynyt, antanut kaikkeensa. Ja se ei ollut niin kuin showta, mutta pikkuhiljaa sitten tavallaan sit pääsee vähän eroon, että okei, se on edelleen tärkeää, mutta sen voi tehdä hallitusti ja showmaiseksi. Että tavallaan, että sen ei tarvitse olla sellaista niin vimmasta niin, kaikki peliin. Yleisö ei poistu liian aikaisin keikalta. Mutta kyllä ihmisethän diggaa siitä, kun pistää itsensä likoon. Se on niin kuin... Kyllä se jostain syystä menee niin. Että sen huomaa, että jos itse haluaa sellaisen hillityn ja hyvin tuollaisen hallitun keikkamoodin niin kuin meiningin, niin sitten se yhtäkkiä se ei välitykään sitten se, mikä oli omassa mielessä, vaan se, niin. silloin kun sulla tulee viitta temppuilla, että sä rysähät niin kuin polville siinä ja sitten sulla on sitä niitä eritteitä siinä, no ei anteeksi. Niin, mut se just, että vaikka itse saattaisiin kuvitella, että nyt tämä oli tosi hyvä, kun tämä oli hirveän hallittu ja meni just niin kuin suunniteltu ja ei ollut virheitä, niin sitten saattaa olla jonkun yleisön, että no, et, ihan kiva, mutta oliko se vähän pliisusta, kun itse se on hallittu, mutta sitten jos se ei se ole ihan hallinnassa ja se vähän rönsyyli ja siinä on sellaista aggressiota ja energiaa, niin se voi olla paljon elämyksellisempi jollekin. Että sitä voi olla itse välillä aika vaikea. Mä oon huomannut sen, että vaikea arvioida. Ja sitten se semmoinen niin kuin elämyksellisyys, niin sitä ei voi oikein näytellä. Tämä musiikki ja se tapa, niin se kyllä niin kuin paljastuu aika nopeasti, jos joku näyttelee niin sanottua elämystä. Että kyllä se tila on kuitenkin jossain vaiheessa, ainakin neljännen biisin B-osassa joutuu sitten. Joo, se on. Eikä sitä välttämättä koulussa opi. No ei, siellä sitä just ei ehkä opi. Että onhan näitä hiton saunailmekitaristeja, jotka sitten niinku... Niin tapaitsi Turka on teatterikoulussa varmaan. Oppi heittelee paskaa, eikö miten se oli? Mitäs Oskarilla oli ennen manerina tämä... Ei pelkästään muun muassa inhoaminen, mutta myös soittovälineiden pirstaminen ja muu. Nyt sä oot tasaantunut ja rauhoittunut. Niin, siis mullahan oli ennen se, niin kuin se just niin kuin mä kerroin, että kun lähti siitä, että kaikki peliä tavallaan, että kun hajottaa, siinä on niin kuin jotain, varmaan siinä olikin jotain ekstraa, mutta kyllä siitä aika pian tuli, sitten se niin kuin vielä oikein eskaloitui ja sitten tehtiin se suureellista, että kirveellä hajotettiin soittimia välipaikkoja ja maksettiin jotain parkettia ja ananasviipaleita otettiin mikseristä ja maksettiin puhdistuksia ja sitten seuraavana päivänä vaan hikoiltiin. Mutta siis siitä tulee se niin kuin itseään toteuttava hirviö, että tavallaan yleisö niin kuin odottaa, että nyt niin kuin hajotetaan jotain. Sitten jos ei hajota, niin joku on saattanut ajatella, että onko vähän vaan laimeeta. Ja sitten tavallaan kun yleisö odottaa, niin sitä itsekin tekee, itsekin lähtee siihen, mutta se on niin kuin joku sellainen niin kuin kehä, että jossain vaiheessa se alkoi aika piankin sitten käydä niin kuin tylsäksi siinä mielessä, että se ei ollut enää niin kuin mitään vaaraa, vaan se oli vaan sellaista mekaanista, että pistetään joku telkkari paskaksi ja sitten ei saa oikein itsekiksi ja yleisö katsoo, että jaha, niin nyt mä oon pyrkinyt kyllä aika niin kuin, ennen niin kuin tietoisesti, mutta järjestelmällisesti niin kuin enemmän musiikin, ihan niin kuin musaan kuin siihen niin kuin hajottamiseen. Muistan kerran, kun... Pitkä aika sitten otin kuvisusta yhdessä keikkapaikassa Hesassa, niin kun katsottiin niitä kuvia, niin sanoit, että älä vaan laita vielä niin kuin julkisuuteen, kun sä olet just saahaamassa sitä kaidetta siinä. Hei, anekdootti tuohon. Tuosta Oskari se oli jo nähtävästi taivutellut muutaman tämmöisen hajota ja hallitse keikan. Niin, sitten se oli Sannelta kysynyt, että voitko, kun Sannella oli tuommoinen... Mikäs kadetti sillä olikaan, semmoinen Batman-kadetti siihen aikaan, ja se oli muutenkin aika levottoman näköinen auto, ja sitten Oskari laittoi sen kirveensä, kun se ei sopinut hänen keikkavarusteen johonkin hiaseen, niin se laittoi sen Sanden auton takapenkille, ja Sande tietysti jäi tuonne tutkaan, sitten
siellä oli tota, Oskarin kirves siellä. Sitten poliisi oli kysynyt, että mikäs tuo työväline tai mikäs tuo vehe tuolla on. Sitten sanoi, että se on, jos on rekvisiittaa, että se on Knuckleball Oskari, niin se joutui jonkun aikaa selittelemään, koska kaikillahan meillä on Knuckleball Oskarin kirves aina mukana, kun me lähdetään sillä mielellä liikenteeseen. Kyllä, kyllä. Mutta sitten vielä tuosta yksi erittäin hauska. Imatralla kävi silleen, että oli se mieletön keikkameininki, ja siinä oli sen kaide siinä lavan edessä. Nehän on niin kuin esityli aika inhottavia ne kaide, että sitten ei pääse sinne eteenpäin, ja ne on niin kuin edessä. Niin mä aloin sitten siinä spiritoituneessa tilassa niin kuin rouhista kirveellä sen kaiteen, niin kuin, että se meni sitten säpeleeksi siitä kohtaa. No sitten seuraavana aamuna oli taas sinne, että mitä hän tuli tehtyä. Mä tulin sinne paikalle, ja siellä oli hyvä aikaa timpuri töissä. Katsotaan, että se on laittanut se. Sitten tuli se paikalle, että Oskari, katso, että seuraavalla kerran, kun tuttani keikalle, niin ei enää tarvitse tehdä noin. Tämä on korjattu, että tässä on tämmöinen sarana, että tämän saa auki sitten tälleen. Tuossa on ollut sanoa, että enää kirveellä avata sitä. Mutta taisi tulla joku pieni jälkiseuraamus silti. Lasku tulee perässä. Niin, se aina tulee. Mitäs? Teillä on tulossa keikkaa nyt kohta tuolla Lapissa Ylläksellä. Ja mitäs teillä on muita projekteja ilmassa? Mulla on toi Leinonen viranomaiset levy ilmestyy nyt 21. helmikuuta 2020. Pienen hiljaiselon jälkeen, eli mitäs tässä nyt 13 vuotta mennyt viimeisestä. Niin kauan. 2006, jota about. Siitä niin siinä on aika jyhkeä vanha seeferi. Se on suomenkielistä, mutta edelleenkin jatketaan levottamaan blues-tulkinnan parissa. Se on huippu se uusi tyketel, mikä on se paha pois. Joo. No. Yes. Sehän on, eikö se ole uudelta nyt niin kuin eka sinkku? Mikä? Kyllä joo. Mutta siinä on niin kuin tavallaan tuommoinen, mikä on olemassa oleva. Mä en tiedä, miten kaikkea keikkaa ja muuta siihen tulee ja minkälainen sirkus siitä pyörähtää käyntiin, mutta Leinonen Bublikaanit hitsaa kyllä sitten nyt seuraavaa levyä, eli sitten se on niin kuin taas eri populaation kanssa, mutta sen kanssa me enemmän keikkaillaan sitten. Mm. Joo, ja sitten tämä nyt, mikä on tämä tällaisella White Trash-tittelillä, mitä me tehdään yhdessä. Niin tämä on rahastuskombo. Näitä tehdään vain harvoin, kun rahat on kohdallaan. Niin, tämä on ihan puhtaasti live-kollaboraatio, ja ei ehkä niin kuin, no se niin kuin sivuproggis oikeastaan varmaankin niin kuin molemmille, mutta ihan kivasti pystyy niin kuin pystytään niin kuin yhdistämään vähän niitä niin kuin molempien niin kuin juttuja. Mun mielestä meillä toimii aika hyvin se tuo niin kuin molempien puolia, vähän niin kuin erilaista, mitä, koska mulla on sitten se oma Knuckleball Oskar, mikä on taas ollut aina, niin se jatkaa ihan normaaliin malliin, ja se on nyt ehkä sitten niin kuin vähän rockimpaa. Ja siinä alkaa nyt olla kohta, mä oon pitkään työstänyt biisejä, melkein levyllinen kasassa, eli se on. Sitten Tuomari Nurmion kanssa me ollaan nyt työstetty, meillä tuli sinne EP toissa vuonna, meillä on nyt albumillinen pohji kasassa ja se olisi tarkoitus tehdä valmiiksi. Raittisen Eeron kanssa tehdään ja sitten onpa tulossa se Molly Moonstone-laulajan kanssa, se niin See, Sex and Sun, Serge Gainsbourgin tällainen pehmopornobiisi. Eli kaikenlaista tällaista aika muista tuntuu itse kullakin olevan, että kaikenlaista niin kuin actionia, mutta kyllä se, ehkä mulla se on se, kuitenkin se niin kuin oma bändi on sitten se niin kuin ykkösjuttu ja nämä muut on sitten tällaista. Täytyy sanottua, että Lostin keikkana se oli älyttömän hieno drive päällä. Ja siellä ekosysteemit kisasivat keskenään. Niin. Sehän on hyvä, että vähän tuleekin sellaista. Sopivalla sujuvuudella kuitenkin, että siinä jokainen yritti tunkea siihen eturiviin, niin piti käyttää kyynärpäätä välillä. Mutta pulssi pysyi, eli niin oli ihan sanotaan letkeä hyvä. Hiki tuli pintaan. Ja niin ja se ekosysteemi, se on varmaan niin kuin katsojille ihan viihdyttävää meillekin, niin kuin pystyy vielä keikan jälkeen juttelemaan toisille. Että niin, tällä erää. Ylläksellä voi pistää kaveri hankkeen jäähtymään nyt. Lumipesu odottaa joka tapauksessa. All right. Mä luulen, että me rupeaa olla tässä homma kasassa, vai onko sydämellä vielä jotain? En mä tiedä, musta tässä tuli ihan hyvin kaikkea. Tuohan tässä niin paljon tästä saa editoitua. Joo, vaikka. Joo. Jees. Ootko sä tyytyväinen? On. No niin.
Hieno homma.